No niin, hyvää iltaa kaikille. Äänestä kuulette, että on ihan paljasjalkainen savolainen, Kuopion läheltä maaseudulta alkuaan kotoisin, mutta sitten opiskellut Helsingin yliopistossa teologisessa tiedekunnassa ja olen opettaja koulutukseltani. Ja nyt pari vuotta sitten tuli iloinen yllätys Kuopiossa, saatiin 3 kaupungin valtuutettua sinne ja siellä on voinut harjoitella näitäkin politiikka-asioita, päätöksentekoa. Minulla on ollut ihan koko valtuustokauden ajan ajatuksissa nämä peruspalvelut. Ja niinpä olen vaaliesitteessäni pannut toimivat ja laadukkaat peruspalvelut. Ja minusta olisi ihan mielenkiintoista katsoa, että miten nämä peruspalvelut toimivat ihan tämmöisellä koko maan tasolla. Kuopion tasolla olen nähnyt. Ja kiitoksia.